Ja näin käynnistyi One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Vuosi 2017 oli Reformaation juhlavuosi ja sitä juhlistettiin myöskin hienolla tapahtumalla Helsingissä. Siellä pääpuhujana oli englantilainen Michael Reevesiä ja musiikista vastasi muun muassa Nina Åström. Näemme nyt toisen osan tuosta tilaisuudesta. Viikko sitten näimme ensimmäisen osan. I was in Padua just a couple of months ago, and there I saw the holy jaw of St. Anthony and pilgrims queuing to go and see this holy jaw. It still happens today. Ja täysin sama systeemi on menossa. Tänään olin Paduassa juuri 2 kuukautta sitten ja näin kuinka ihmiset jonotti pitkään päästäkseen antamaan pyhimykselle tämmöistä lahjaa, saadakseen näitä pointteja. Well, in Luther's day, an indulgence seller called Johann Tetzel started trying to sell these indulgences not too far from Luther. Ja Lutherin aikana tämmöinen Johann Tetzel, niin hän alkoi myydä näitä aneita. And he was an emotional manipulator. Ja hän oli oikein semmoinen tunteisiin vetoava puhuja ja hän asui lähellä Lutheria. Almost word for word, this is one of his sermons. Ja melkein sanatarkasti hänen saarnansa oli tällainen. Tetzel came into town and said, listen. Hän tuli kaupunkiin ja hän sanoi, kuuntele. Can you hear the screaming? Kuuletko sen hirvittävän huudon? Can you hear the cries of your dead parents and grandparents in purgatory? Kuuletko sinun äitisi ja isoäitisi hirvittävän huudon kiirastulesta? They scream for mercy to you. Ne huutavat armoa sinulta. You can relieve them with just a small amount of money. Ja aivan pienellä summalla sinä voit lievittää heidän tuskansa. Simply place it in this box. Laitat sen vaan tähän laatikkoon. And as soon as the coin in the coffer rings, the soul from purgatory springs. Ja heti kun tämä kolikko tipahtaa tähän arkkuun, niin siitä sielu vapautuu kiirastulesta. And it was this that ignited Luther's fury. Ja tästä Luther suuttui. And so, the day before what was All Saints' Day, the 1st of November, 1517, the day before, on that day, pilgrims were going to queue in to see these relics of the saints in the Wittenberg Castle Church. Ja nyt 1. marraskuuta 1517 pyhimysten jono, tai tämmöisten kristittyjen jono oli pitkä katsomaan tämmöistä pyhimystä Wittenbergissä, pyhimyksen jäännöksiä. And so the day before, the 31st of October, 1517, Martin Luther posted on the door 95 theses for debate so that people would see them coming through the next day. Siksi lokakuun viimeinen päivä, 1 päivä ennen kuin tämä pyhänjäännösten palvonta tapahtui, niin Luther naulasi teesinsä niin, että kaikki ihmiset saattaisi lukea ne. Now, those 95 theses actually contain no core Reformation thought. Nämä 95 teesiä, ne ei itse asiassa sisällä yhtään ainoaa keskeistä totuutta uskonpuhdistuksesta. Luther is simply saying that what Tetzel was teaching is not taking repentance seriously. Hän vaan kirjoitti sinne niin kuin
ytimeltään, että tämä Tetzel saarnaa, niin tässä ei oteta parannuksen tekemistä tosissaan ollenkaan. But Luther all this time was struggling. He was seeing that we need to be more deeply repentant. But he didn't feel there was good news for failures. He couldn't find it. Luther siis tässä vaiheessa vielä kilvotteli täysillä. Hän ajatteli, että meidän täytyy tehdä kunnon parannus, mutta hänellä ei ollut mitään hyvää uutista itselleen tai muille, että miten mä voin saavuttaa sen pyhyyden. He'd vowed to become a monk in that thunderstorm, and he had. And he'd spent the next 12 years trying to climb the steep stairway to heaven. Ja hän oli ollut nyt 12 vuotta luostarissa sen salamaiskun jälkeen, ja hän oli yrittänyt kaikki nämä 12 vuotta kiivetä tikapuita pitkin taivaaseen. He would do anything he could. Pilgrimages, he'd starve himself, he'd freeze himself, he'd confess his sins for 6 hours straight to confessors. Hän palellutti itsensä, hän paastosi, hän teki pyhiinvaelluksia ja hän tunnusti syntejä 6 tuntia yhteen menoon. And he began wrestling with texts of scripture to see, is there an answer somewhere here? Is there an answer? And there was one verse that began to annoy him. Ja hän alkoi etsiä vastausta myös Raamatusta ja kysyä, että onko täällä jotain sanottu tästä, miten voi tulla Jumalan yhteyteen. It was Romans chapter 1 verse 17. Ja silloin roomalaiskirja 1:17 alkoi elää hänelle. And that point where Paul says, in the gospel the righteousness of God is revealed. Jumalan vanhurskaus ilmestyy evankeliumissa. Now, Luther thought, how can that be good news? Ja Luther ajatteli, että miten tämä voi olla hyvä uutinen? For if God is righteous, that's a problem for me because I'm not righteous. Sillä jos Jumala on vanhurskas, niin ei se ole hyvä uutinen, se on huono uutinen, koska minä en ole. So the righteousness of God must mean he's going to judge me. Sillä jos hän oikeasti pitää kiinni vanhurskaudestaan, hänen täytyy tuomita minut. And so Luther wrote, though I lived as a monk without blame, I felt I was a sinner before God with an extremely disturbed conscience. Ja Luther kirjoittaa siihen aikaan, että vaikka mä elin munkkina ja tein kaikkeni, niin mulla oli valtavan haavoittunut omatunto Jumalan edessä, koska minä olin syntinen. I could not believe, he said, that God was satisfied by my works. En koskaan voinut uskoa, että Jumalalle riittäisi se, mitä minä tein. Indeed, I did not love, I hated God. Minä en itse asiassa rakastanut enää Jumalaa, vaan minä vihasin häntä. Do you see where he's coming from? Näetkö, mistä hän tulee? He wanted to earn heaven and to avoid hell, but he didn't want to be with God. Hän siis oli tilanteessa, jossa hän ei halunnut helvettiin, hän halusi taivaaseen, mutta hän ei halunnut olla Jumalan kanssa. As far as he saw, God is monstrous. God is the sort of horrible boss figure you would not want to spend Saturday night with. You just want to receive your paycheck from. Hän koki Jumalan sellaisena ankarana pomona, jonka kanssa ei halua viettää lauantai-iltaa, vaan jolta haluaa vain palkan. Now this was a view of God reinforced every time he went into church. Joka kerta, kun hän meni kirkkoon, tämä näkemys Jumalasta vahvistui. As he walked into church, there was an engraving over the arch he would walk through, showing Jesus seated on a rainbow as judge of the earth. Joka kerta, kun hän käveli kirkkoon sisällä, niin siinä oli semmoinen sateenkaari, jonka päällä istui Jeesus tuomarina. And on that engraving, the veins on Jesus' head stood out because he was so angry, so against us. Ja siinä kuvassa
Jeesuksen verisuonet on aivan paisuneet, koska hän on niin vihainen meille, koska me olemme syntisiä. Then Luther said, "At last, by the mercy of God, meditating day and night, I gave heed to the context." Ja sitten Luther sanoi, että sitten lopulta, kun mä mietin yötä päivää tätä, niin minulle aukesi se yhteys, missä tämä on sanottu. For it says, "He who through faith is righteous shall live." Sillä tässä sanotaan, että vanhurskas on elävä uskosta. I began to understand, he said, the righteousness of God is that by which we live as a gift. Ja mä aloin tajuta, että se vanhurskaus tässä on sellainen vanhurskaus, joka me saadaan lahjana ja jonka perusteella me voidaan elää. And here I felt I was altogether born again. Ja tässä kohtaa hän kokee, että hän kuin uudesti syntyy. He saw that the righteousness of God is something God has that he shares with us. Hän tajusi, että vanhurskaus, jota Jumala vaatii, on jotakin, minkä hän itse antaa meille. His first reaction was enormous relief. Here is a God who freely shares his righteousness with failures. Ja hänen ensimmäinen reaktionsa oli valtava vapauden tunne, vapahduksen tunne, että tässä on Jumala, joka jakaa meidän kanssamme sen, mitä me kaikkein kipeimmin tarvitsemme. He saw, well, if God could give me his righteousness, that means when I face judgment day, I can be absolutely confident because I have the very righteousness of God. Sillä jos Jumala antaa minulle oman vanhurskautensa, niin kun minä menen tuomiolle Jumalan eteen, niin minä voin olla täysin varma pelastuksesta, koska minulla on Jumalan antama vanhurskaus. The day when he would meet Jesus the judge had always been what he called the doomsday. Hän oli aina ajatellut, että se päivä, jolla minä kohtaan Jeesuksen, se on hirvittävä tuomion päivä. It now became in his mind what he called the most happy last day, the day of Jesus, my friend. Ja nyt siitä tuli hänen elämänsä onnellisin päivä, kun hän saa tavata ystävänsä Jeesuksen. But you know, that relief at being able to face the judge and knowing what his future was, that was like a breadcrumb path that led him to something even better. Mutta tämä löytö oli jotakin, joka oli niin kuin leivän murusia tiellä, että ne vei kohti jotain vielä suurempaa. It led him to a completely different understanding of God. Se johti hänet täysin uuteen käsitykseen Jumalasta. For he saw, here then is not a God who watches us struggle and doesn't help us as we stumble our way up the ladder to heaven. Koska hän tajusi, että nyt ei ole, Jumala ei olekaan sellainen, että hän seuraa koko ajan taivaassa, että miten me pärjätään tässä, kun me yritetään kiivetä kohti taivaskelpoisuutta. Here is a God so compassionate, so kind, he will stoop down and do everything to save us. Vaan tässä on Jumala, joka on niin rakastava ja niin armollinen, että hän tulee alas ja tekee kaiken mahdollisen, että me pelastuisimme. Here is a God who loves us before we ever love him. Tässä on Jumala, joka rakastaa meitä valtavasti ennen paljon kuin me rakastamme häntä. And just listen to how that changes Luther. You remember he had said, I hated God. Muistatko, että Luther sanoi, että minä vihasin Jumalaa? Kuuntele nyt, miten hänen äänensä on muuttunut. Thinking he needed to earn God's favor, he thought God's monstrous. He hated him. But listen to how he changes.
Hän oli ajatellut, että Jumala vaatii tämmöisen vanhurskauden, että hän ei ikinä voi suorittaa, ja siksi Jumala oli hänelle tämmöinen valtava monsteri suorastaan. After his discovery, he wrote this: "The love of God does not find, it creates that which is pleasing to it." Jumalan rakkaus ei löydä sitä, mikä hänelle kelpaa, vaan Jumalan rakkaus luo sen, mikä hänelle kelpaa. The love of God loves sinners, evil persons, fools and weaklings. Jumalan rakkaus on sellaista, että hän rakastaa pahaa, syntistä, typerää, heikkoa ihmistä. And rather than seeking his own good, the love of God flows forth and creates good. Ja sen sijaan, että tämä rakkaus vaatisi muutosta tässä rakkautensa kohteessa, niin se vuotaa tälle rakkauden kohteelle sillä tavalla, että se luo uutta. Therefore, and dear friends, hear these words: sinners are attractive because they are loved. Ja sitten Luther kirjoittaa, syntiset ovat kauniita, koska Jumala rakastaa heitä. We are not loved because we try to make ourselves attractive. We are attractive because we are loved. Me emme ole sen takia ihania, kun me yritämme niin kovasti kelvata Jumalalle, vaan Jumalan rakkaus itsessään tekee meistä ihania, se, että hän rakastaa meitä. Now, soon after, people started asking, could you explain this more, Luther? Explain this understanding. He wrote a little tract called The Freedom of a Christian. Ja vähän sen jälkeen ihmiset sanoivat, Luther, selitä meille, mitä se oikein tarkoittaa, mitä tämä merkitsee. Niin Luther kirjoitti semmoisen pienen vihkosen kuin Jumalan lapsen vapaus. And he said, if you want to understand this message of justification, this gospel, you must see it as a love story. Ja Luther kirjoittaa, jotta sä voisit ymmärtää tämän evankeliumin, sun täytyy tajuta, että kyse on rakkaustarinasta. And so he told the story of a romance between a great, wonderful, wealthy king representing Jesus. Ja sitten hän kertoi kertomuksen rakkaustarinasta rikkaan, mahtavan kuninkaan, joka kertomuksessa on Jeesus. And a poor girl filled with debts and filled with shame representing us. Ja täynnä häpeää ja velkaa olevan köyhän tytön välillä, joka edustaa siinä kertomuksessa meitä. Now there is nothing that girl could do, try as hard as she would, ever to become a queen. Mitä tahansa tämä tyttö tekee, niin hän ei koskaan itsestään käsin pysty tulemaan kuningattareksi. But then the king comes to her and woos her. Mutta sitten kuningas tulee ja kosii häntä. And it gets to their wedding day. Ja heidän hääpäivänsä on tulossa. And on their wedding day, she says, all that I am, I give to you. And all that I have, I share with you. Ja sitten siinä hääpäivänä hän sanoo, kaikki mitä minulla on, minä jaan sinun kanssasi. Ja kaikki mitä minä omistan, minä annan sinulle. What's she done? She's just shared with him all her debt. Ja mitä tämä, kun tyttö sanoo siis näin, niin mitä hän on jakanut tämän kuninkaan kanssa? Sen surkeutensa ja velkansa. That's okay, he's rich enough to deal with it. Hän on tarpeeksi rikas, että hän pystyy handlaamaan sen tilanteen, mutta tytöllä ei ole muuta annettavaa. And he loves her. Ja tämä kuningas rakastaa tätä tyttöä. And he turns to her and says, my darling,
all that I am I give to you, and all that I have I now share with you. Ja nyt on tämän kuninkaan vuoro sanoa tälle tytölle, että rakkaani, kaikki mitä minulla on, minä annan sinulle. Ja kaikki mitä minulla on, minä jaan sen sinun kanssasi. And in that moment, that poor girl filled with shame, once filled with debt, she is the queen. Ja siinä hetkessä tästä tytöstä, joka itsessään täynnä vain velkaa ja häpeää, niin hänestä tulee kuningatar. And all the kingdom, all his mountains of wealth are hers. Ja kaikki käsittämättömät rikkaudet, mitkä on tällä kuninkaalla, ne on yhtäkkiä myös tällä köyhällä tytöllä. That, said Luther, is the joyful exchange between the sinner and Jesus. Ja Luther sanoi, että tämä on Jeesuksen ja syntisen vaihtokauppa. For the sinner gives all their sin and shame and damnation and death, and Jesus takes it all. Koska tämä syntinen, hän antaa kaikki syntinsä, häpeänsä, kaikki likaisuutensa, epäonnistumisensa, kaikki Jeesukselle. And Jesus, the King, shares with his bride, shares with his church, shares with the sinner all his righteousness and blessedness. Ja Jeesus puolestaan jakaa morsiammelleen, kirkolleen, uskovalleen kaiken sen rikkauden, mitä hänellä on. It means, Luther said, the sinner can hold her sins openly in the face of death and hell and say, if I've sinned, my Christ who is mine has not sinned. Ja tämä merkitsee sitä, että syntinen voi pitää avoimin kämmenin kaikki syntinsä, pahuutensa ja likaisuutensa helvetin ja kuoleman edessä ja sanoa, että jos minulla onkin vain nämä, niin Jeesuksella on minun vanhurskauteni. And all mine, my sin, is now his. And all his righteousness is mine. Ja kaikki minun syntini on nyt Jeesuksen päällä ja kaikki hänen vanhurskautensa on minulla. This is the message that burst onto the world 500 years ago. Ja 500 vuotta sitten tämä sanoma räjähti liikkeelle ympäri Eurooppaa. Thank you. Kiitos. Nämä puheenvuorot, mitä tänä iltana olemme kuulleet, ovat jälleen vahvistaneet varmasti uskoamme Jumalaan, jolla totisesti riittää rakkautta meitä kaikkia kohtaan. Ensimmäisen Timoteuskirjeen 2. luvun alussa Paavali kirjoittaa hyvin tuosta rakkaudesta kuin meille suomalaisille tänä juhlavuotenamme. Olkoon nämä 5 pientä jaetta, jotka kohta luen myös ne henkilökohtaiset hyvät uutiset minulta tänä iltana teille. Minä kehoitan siis ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta. Kuningasten ja kaiken esivallan puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikessa jumalisuudessa ja kunniallisuudessa. Sillä se on hyvää ja otollista Jumalalle, meidän vapahtajallemme. Ja nyt sitten 2 viimeistä, ehkä tärkeintä jaetta. Joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Sillä yksi on Jumala, yksi myös välimies Jumalan ja ihmisten välillä, ihminen Kristus Jeesus. Niina ja bändi jatkavat vielä pienen hetken. Päättänyt olen seurata Herraa,
päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. En palaa, en palaa, Though none go with me, still I will follow. Though none go with me, still I will follow. Though none go with me, still I will follow. No turning back, no turning back. Good. Riskelpaitia za Isusem. Riskelpaitia za Isusem. Riskelpaitia za Isusem. Ja nesvernu stavo puti. Päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. En palaa, en palaa, en palaa, Amen. Tällaista oli Reformaatiojuhlassa viime syksynä Helsingissä. Kiitos seurastasi tänään. Jumalan siunausta sinun elämääsi.